kiinnostavin asia, että minkä takia sosiaalista mediaa pitäisi hyödyntää nuorisotyössä, on varmaan ihan se ydinlähtökohta, että se on kuitenkin niin keskeinen osa nuorten omaa elämää, viestintää, läsnäoloa, jopa olemassaoloa, jos näin niin kuin isolla pensselillä ottaa, että ei olisi niin kuin aika mahdotonta olla huomioimatta sitä omassa työssä. Ja nuoret muuttuu, myös maailma muuttuu siinä samalla. Niin tietyllä tavalla ehkä tämä strategia, mitä lähdettiin luomaan, niin perustuu sellaiseen ydinajatuksen on kokeilukulttuuri. Eli mahdollistetaan sellainen nopea toiminta, reagointi ja samalla sitten kannustetaan niin työntekijöitä, no nimensä mukaisesti kokeilemaan, oppimaan koko ajan tavallaan uutta ja seuraamaan sitä ajan henkeä, mitä meillä on menossa. Sitä varten nimenomaan sitten niin kuin palkattiin minutkin tähän työhön. Ja oman työn kautta on niin tarkoitus ehkä toimia sellaisena, voisiko sanoa, digitaalisen nuorisotyön suunnittelijana tai ehkä kuvaisi paremmin niin tuota työtä, mutta ennen kaikkea niin tukena, rohkaisuna, kannustimena meidän työntekijöille, että löytyy tavallaan aina se turva sitten siihen, että jos jotain uutta tulee, ei ihan vielä osata, tai minä en osaa tätä vielä, on ehkä se lähtökohta, niin hetken kuluttua kuitenkin voidaan sitten saada tavallaan se sisältö haltuun ja ehkä sitä kautta madaltaa kynnystä hypätä sinne sosiaaliseen mediaan. Itse olen kokenut ylläpitämään tällaista blogia, mihin kirjoitan sitten niin ajan ilmiöistä, ehkä vähän niin analyyttinen katsaus voi olla näkökulmia siihen, mitä tämä voi ilmetä nuorisotyössä, mitä tämä voi tarkoittaa, mutta samalla myös niin koostan meidän jo olemassa olevista kokeiluista, käytänteistä, sellaisia niin lyhyitä tekstejä, että meidän omat nuorisotyöntekijät pystyvät niin löytämään sieltä vinkkejä, kuin myös sitten, että jos mietitään, että tieto on mahdollisimman avointa ja muuta, niin totta kai blogi on kaikille avoinna sitten. Digitalisaatio nuorisotyön näkökulmasta on itse asiassa aika hyvä kysymys, myös hemmetin laaja. Että jos miettii nuorisotyötä, tämä oli muistaakseni Tommi Laition näkökulma tavallaan, että kahtalaista tarkoitusta tavallaan myös sekä kasvatetaan nuorista yhteiskunnan jäseniä, tietyllä tavalla asetetaan myös rajoja heille, millä tavalla täällä toimitaan, mutta myös sitten tavallaan annetaan heille niin kuin se mahdollisuus luoda se tulevaisuuden yhteiskunta. Ja sitten jos miettii niin kuin digitalisaatiota tällaisena niin kuin historiallisena jatkumona, teollistuminen ja kaikki muu tässä, niin sehän on kuitenkin niin kuin se meidän suunta, mihin me mennään, ja nuoret ovat ne, ketkä on omaksuneet sen äärimmäisen vahvasti, he elävät siinä. Diginatiivi herättää paljon niin kuin ehkä kritiikkiä sanana, mutta jollain tavalla se on kuitenkin kuvaava tavallaan siinä määrin, että ollaan synnytty yhteisöön, yhteiskuntaan, maailmaan, jos tavallaan digitalisaatio on koko ajan läsnä. Se ei tietysti merkitse sitä, että sinä osaat kaikki taidot heti, kun sinä puhtaana tulet siihen, vaan että sinä pystyt oppimaan niin kuin niitä siinä mukana. Ja tässä ehkä oppimiseen liittyvä on niin kuin tämä nuorisotyön ydinkohta. Eli me jollain tavalla pystytään vuoropuhelulla rakentamaan sellainen hedelmällinen kasvualusta, joka pystyy synnyttämään sitten jotain täysin uutta, missä ihmiset pystyvät kenties viestimään keskenään täysin uusilla tavoilla, vaikuttamaan ympäristöön ihan täysillä uudella tavalla. Ja ehkä jollain tavalla myös sitten niin kuin kaikki ajankäsitys muu. Et me ollaan aika paljon kiinni myös tällaisessa ehkä teollisessa ajattelussa. Me pyritään pysymään tiedon mukana. Me ollaan kiinni 8-tuntisessa työpäivässä. Että tavallaan, että kun ne uudet ideat, uusi tulevaisuus tavallaan kasvaa siellä pohjalla, niin että jos me annetaan heille mahdollisuus, niin me pystytään jollain tavalla uudestaan niin kuin rakentamaan ihan niin kuin parempi tulevaisuus. Joo, suurin haaste sille, että digitalisaatio ei etene nuorisotyössä, on varmaan ehkä ennen kaikkea niin kuin asenteissa ja omissa peloissa. Että jos mietitään tai todetaan näin, että nuorisotyössä digitaalisuus on kova juttu, mutta meillä edelleen pitää olla se sohva, jolla se nuori räplää sitä kännykkää, niin tietyllä tavalla tällaisessa ajattelussa ehkä tulee ne kaksi maailmaa rinnakkain. Eli me ollaan vanhassa perinteessä kiinni, tunnistetaan tavallaan se uusi maailma, mutta me ei ihan vielä uskalleta hypätä sinne niin kuin uuden maailman kelkkaan tai maailmaan. Me luovuttaa sekä nuorisotyön seinistä, ollaan siellä ympärillä yhteisössä. Jos me ei tunnisteta nuorten tarvetta nuorisotyön tehtävää siinä, että me valmennetaan heitä tulevaisuuteen, niin jos mietitään vaikka tämän hetken nuoria, ketkä käyvät tiloilla, niin pahimmillaan me ehkä tarjotaan tällainen niin kuin suojapaikka siltä maailmalta, joka on tulossa. Eli työnhaku voi toimia hyvin niin kuin
paperisena, me autetaan heitä täyttää paperisia työhakemuksia sen sijaan tavallaan, että me opetettaisiin heitä toimimaan niin kuin digitaalisessa Mollin sivujen kautta, kaikkea tällaista, mitä onkaan. Ja sitten jos miettii tulevaa yhteiskuntaa, ketkä tulee sieltä, tai niin kuin oppilaita, heillä on hyvät, tai pitäisi olla hyvät niin kuin taidot koodata, oppia koodaamaan, oppia loogista ajattelua, hyödyntää sähköisiä ympäristöjä. Sitten niin muita tällaisia tavallaan taitoja, ennen kaikkea yhdessä toimia. Niin jos me ei siinä olla mukana, niin minä pelkään jollain tavalla, että me menetetään tämä mahdollisuus, mikä meillä on nyt. Nuorisotyö voisi oppia nuorilta sellaista niin kuin rohkeutta omaksua kaikki niin kuin laitteet ja ympäristöt ja muun tällaisen. Jos miettii niin kuin nuoria, eihän heilläkään niin kuin uudesta sovelluksesta välttämättä niin kuin mitään tietoa, että miten siellä ollaan, miten siellä toimitaan, mutta he luovat tavallaan siellä omalla toiminnallaan niin kuin sen uuden paikan, josta tietysti siirrytään pois sitten, kun vanhemmat tulee sinne, mutta tavallaan että sellainen niin kuin kyky vaan, ehkä luottamus siihen, että hei, että me ollaan kuitenkin omia itseämme ja me handlataan tämä homma. Ja sama pätee ehkä siihen, että jos mietitään, että lähdetään kokeilemaan, lähdetään rakentamaan jotain uutta, niin nuorisotyöntekijän ei itse tarvitse tavallaan niin kuin osata sitä valmiiksi, että on se sitten vaikka joku niin kuin ovikellon valmistaminen tai muu. Jos mietitään, että nuorilla on kuitenkin se tieto ja halu oppia. Et me hoidetaan se nuorisotyöllinen puoli siinä. Me luotetaan siihen, että hei, että me saadaan ryhmä toimii, ne juttelee, ne ystävystyy, ne lähtee jotain muutakin niin kuin rakentamaan siinä. Ja ennen kaikkea, että ryhmä voi epäonnistua. Se voi olla, että ovikello ei toimi nyt, mutta se toimii huomenna. Tai sitten syntyy jotain ihan muuta. Et sellainen niin kuin, ehkä luottamus vaan itseensä. Kyky olla, kyky elää. Voisin laittaa kaikille kaupungin ihmisille terveisiä, että kannustettaisiin sellaisen toimialojen väliseen vuoropuheluun. Opitaan tavallaan siitä, että mitä kaikkea myö oikeasti niin kuin osataakaan. Ja sitten myös jos mietitään tällä niin kuin kansalaisyhteiskunnan näkökulmasta, niin meillä on nyt ihan valtavan hieno mahdollisuus saada ihmisten, kaupunkilaisten ääni kuuluviin, ennen kaikkea myös nuorten ääni kuuluviin. Ja nimenomaan jos miettii niitä tulevia kaupunkilaisia ja muita vastaavia, ketä tuleekaan sieltä, niin on kuitenkin ne tulevaisuuden asukkaat ja tällaiset, että siihen vaaditaan ehkä niin kuin tällaisen vanhojen toimintamallien rikkomista ja jonkunlaista rohkeutta myös. Eli jos minä olisin diktaattori ja saisin jotain niin kuin muuttaa kuntien toiminnassa, niin minä ehkä lähtisin siitä, että pyrittäisiin tunnistamaan kuntalaisen oma aito tarve siinä omassa toiminnassamme sen sijaan, että me tietyllä tavalla katsottaisiin sitä niin kuin oman minun työni lähtökohdasta. Eli jos nuoren tarve on vaikka kohdata tai niin kuin saada apua kysymykseen, onko nuorisotila huomenna auki, niin sen voi hyvin hoitaa joku botti. Sen ei välttämättä tarvitse tavallaan kohdata sitä nuorisotyöntekijää ja tällä tavalla me voidaan niin kuin myös hyödyntää sitä omaa ammattitaitoa, mikä meillä on, niin täysin johonkin niin kuin ihan muuhun, että se nuori saa paremmin tulla myös kuulluksi siellä. Ja sama pätee melkein mihin tahansa ehkä toimialaan. Et jollain tavalla ehkä puhutaan myös niin kuin kansalaisyhteiskunnasta siinä määrin, että luotetaan myös siihen, että me kaikki halutaan toimia parhaan mahdollisen yhteiskunnan hyväksi. Ja sillä tavalla me varmaan myös sitoudutaan paremmin niin kuin kuuluvamme tavallaan tähän yhteisöön, mikä meidän ympärillä on. Tulevaisuuden taidot. Myös tuntuu, että nuoren tulee tulevaisuudessa olla ehkä ennen kaikkea niin sanotusti hyvä tyyppi, mikä on tällainen niin kuin ollut monissa tämän hetken niin kuin uutisoinnissakin. Se hyvä tyyppi tavallaan tarkoittaa siis sitä nimenomaan, että on iloinen, reipas, utelias, kunnioittava. Ja tämä tietyllä tavalla myös säteilee sitten tavallaan siihen omaan presenssiin, mikä on tuolla verkossa missä tahansa, että jos tulee se hyvä tällainen niin kuin esikuva, mikä on ehkä tubettajilla itse asiassa tällä hetkellä, että heillä on aika hyvä tällainen yhteinen etiikka kuitenkin ja hyvä drive siellä, mikä ajaa, se synnyttää koko ajan jotain uutta. Ja sitten samalla niin kuin ehkä digitaaliset taidot, maker-kulttuuri, kaikki tällainen, että me pystytään yhä enemmän vaikuttamaan omaan ympäristöön ja siihen, miten se reagoi. Et jos mietitään, että aikaisemmin ehkä joku käsityö, opetus tavallaan oli sellainen, että me pystytään vaikuttamaan tuohon niin kuin ympäristöön siinä määrin, kun se oli jotain puuta rakentamaan tuoleja tai muuta vastaavaa. Kenkätelineitä, mitä kaikkea niitä tehtiinkään peruskoulussa aikanaan, kun itse opiskelin, niin se, että nykyään pystyt ohjelmoimaan kaikki valot,
erilaiset niin kuin beaconit, lähettimet siihen, että kun tuut tiettyyn paikkaan, niin puhelin tekee jotain tällaista. Robotit hoitaa sinun puolesta jotain, siis nämä on ihan maalailua tietysti. Mutta tavallaan, että sellainen niin kuin oman ympäristöön vaikuttaminen ihan uudella tasolla myös. Että ja se ajattelu ennen kaikkea, että hei, että minä olen se aktiivinen toimija tavallaan tässä maailmassa.